nuoruudessa noi oireet näyttäytyivät niin, että oli sellaista haaveilua. Kouluikkunoiden maisemat ovat piirtyneet mieleen aika tarkkaan, että on ollut ikkunasta tuijottelua ja vihkoihin piirtelyä. Sen lisäksi on ollut kokemus erilaisuudesta hyvin varhaisesta vaiheesta. Vaihtuvat harrastukset, vaihtuvat ystävyydet. Ja sen enempää ongelmia ei siellä nuoruudessa näkynyt, että koulumenestys oli keskitasoa ja välillä jopa hyvää. Eli nämä ADHD:n aiheuttamat haasteet alkoi näkymään oikeastaan vasta aikuisuudessa. Eli silloin oli tavallaan enemmän palasia siinä palapelissä myöskin, niin se näkyy yleisesti tällaisena kaaoksena ja pahenevina muistiongelmina, unohteluina, ylikuormittumisena, väsymyksenä. Tuli pelko työkyvyn menettämisestä ja olin aika paljon muiden avun varassa. Oma energia meni sitten tietenkin siihen koulunkäyntiin ja töissä käymiseen ja siihen muuhun arjen pyöritykseen, että sitten se kaos oli aikamoinen siellä kotona välillä. Ja tietty, kun pieni lapsi oli, niin se lisäsi sitä. Sitten tämä avun piiriin hakeutumisen prosessi oli sellainen, että no, alkuun sain ihan eri asiaan apua, vaikka tavallaan nämä ongelmat olisi ollut nähtävissäkin. Ja en edes itse ajatellut, että se voisi tällaista olla. Yksi mun perheenjäsen oli mulle sitä väläytellyt aiemmin jo, että voisiko sulla olla ADD tai ADHD, mutta se asia oli jäänyt. Mulla oli aika paljon pelkoja siitä leimasta ja myöskin siitä, että mulle nahdettaisiin siellä lääkärissä, että sä nyt olet vaan tyhmä, laiska ja saamaton, että ota itseäsi niskasta kiinni. Ennen lääkitystä sai ja aloitti tosi paljon kaikkia hommia, mutta ne oli hyvin vaikea saada vietyä niitä loppuun, että siinä piti olla tosi paljon tukena. Varasin ajan oma lääkärille, joka oli mua sit hoitanut jo vuosia siellä mun terveysasemalla. Ja kun sanoin, että epäilen tällaista, niin se tuntui olevan hänelle aika semmoinen selkeä juttu, että hän ei kyseenalaistanut sitä millään tavalla ja laittoi sit välittömästi mut niin kun psykiatrisen sairaanhoitajan juttu sille. Kesti reilu puoli vuotta, mutta ei ihan vuotta. Ja sitten loppuvaiheessa tuli lääkekokeilu, mille oli sitten hyvä niin kuin vaste. Ja sitä myötä sitten tämä diagnoosi vielä vahvistui. Eli mä sain diagnoosin ollessani 34 tai 35-vuotias. Diagnoosi ADHD koodilla F90. Niin lääkityksen alettua Saijan työt on alkanut sujua tosi paljon paremmin ja hän osaa viedä ne loppuun suhtko tyylikkäästi vieläpä. Sitten mun auttaminen kotitöissä on oikeastaan loppunut, että mun kaikki näiden tekeminen hänen kanssaan on helpottunut, vähentynyt puolesta tekeminen. Sanotaan, että se ero oli niin kuin yöllä ja päivällä siinä niin kuin toiminnan ohjauksessa itsellä. Että se oli valtava muutos. Että mulla on tavallaan sellainen olo, että niin kuin elämää ennen ja jälkeen diagnoosin. Totta kai niitä samojakin haasteita vieläkin on, mutta sitä on pystynyt opettelemaan erilaisia toimintatapoja, kun on saanut apua siihen keskittymiseen. Ja se toiminta ei tavallaan hajaannu jatkuvasti ympärille. Et ylipäätään semmoinen niinku vireystila, jaksaminen ja kaikki on niinku parantunut sen myötä. Hei.
Ja sitten on myöskin mennyt tämmöisiin sosiaalisen median vertaistukiryhmiin, joka on ollut sitten ihan oma lukunsa, että se oli aika huikeeta, kun ei ollut tuntenut ketään niin kuin samanlaista ennen, että tuli yhtäkkiä sellainen olo, että ei olekaan ihan täys outo lintu ja jotenkin löytyi semmoinen oma heimo. Ja ADHD ei missään nimessä ole ongelma eikä negatiivinen asia, että siinä on valtavasti positiivista voimavaraa, jota on sen diagnoosin ja lääkityksen myötä tavallaan saanut valjastettua omaan käyttöön. Siellä on se valtava luovuus ja sitten tämä hyperfokus, että kun joku kiinnostaa kovasti, niin mikään ei estä niin kuin siinä onnistumista ja siihen paneutumista. Ja ongelmanratkaisukyky on aikamoisella tasolla itsellä, tai itse näen näin, että mikä yllättävät tilanteet ei pysäytä, vaan tavallaan ne on sellaisia, mitkä saa niinku toimimaan paremmin ja fokusoimaan itsensä paremmin. Et siinä on valtavasti niinku valjastettavaa voimavaraa, minkä toivoisi näkyvän myöskin sitten ihan koululaitoksissa ja työpaikoilla muutenkin, että tunnistettaisiin lapsissa, aikuisissa, jotta osattaisiin ohjata niin kuin oikeanlaisten työtapojen ja metodien käyttöön, että miten ihmiset saa omilla vahvuuksillaan toimimaan parhaalla mahdollisella tavalla ja tuntemaan ylpeyttä itsestään niistä haasteista huolimatta.